No niin. No niin, eli aloitetaan kasvohieronta ja lähdetään täältä, kädet laitetaan tänne dekolteelle ja kuunnellaan asiakkaan hengitystä hetki. Tällöin asiakas rentoutuu ja sitten pystytään lähtemään tekemään rentouttava kasvohieronta. Kädet lähtee yhtä aikaa koko kämmenellä kiertämään olkapään, hartiasta niskaan, kääntyy ja tehdään uudestaan. Tämä liike tehdään 3 kertaa. Seuraavaksi pyöritetään ympyröitä dekoltteella kohti kainaloa. 4 ympyrää. Ja 4. ympyrällä ollaan kainalon päältä, jolloin liuutaan takaisin keskelle. Ja lähdetään uudestaan. Tämän jälkeen tehdään liike 1 uudestaan, eli kierretään olkapäät ja aloitetaan uudestaan. Tämä liike tehdään myös 3 kertaa. Liuutaan tänne niin pitkälle kuin päästään tänne asiakkaan kyynärpäitä kohti ja tehdään voimakasta vääntöhierontaa kohottavalla otteella kohti olkapäätä. Sitten kun me ollaan päästy olkapäähän, niin pieni paino, kädet käännetään kämmenet kohti kaulaa, painetaan ja samalla väännetään kädet takaisin olkapäälle. Sitten liuutaan aloituskohtaa uudestaan. Ja liike tehdään 3 kertaa. Tämän jälkeen tehdään tänne tämmöistä voimakasta vääntöhierontaa hartiaseutuun. Kädet pyörii kohti niskaa. Sitten kun me ollaan päästy tänne niskaan, käännetään kädet tähän päällipuolelle, peukalo tähän solisluun alkukohtaan ja pyöritetään sivelyotteella tänne olkapäähän. Ja jatkuu uudestaan ja liike tehdään 3 kertaa. Seuraavaksi kitkataan peukaloilla hartiasta niskaan. Tänne tulee semmoinen 8-10 pyöritystä ja pyörityssuunta on ylöspäin. Saa olla aika voimakas liike. Ja sitten kun me ollaan tänne päästy tänne niskaan, niin sitten taas peukaloilla rullataan kevyesti takaisin. Ja tässä liikkeessä peukalo kiertää olkapään ja muut sormet on päällä. Niin silloin me päästään aina heti jatkamaan liike uudestaan. Ja seuraavassa liikkeessä liuutetaan kädet tuonne asiakkaan selän taakse, alle, niin pitkälle kuin mahdollista, ilman että raavitaan asiakasta ja tehdään voimakasta vääntöhierontaa ulospäin suuntautuvalla pyörityksellä. Sitten kun päästään tänne 7. niskanikaman kohdalle, sieltä kohtaa lähdetään liukumaan kohti kartiolisäkettä ja kartiolisäkkeeseen paino ja pieni venytys itseä kohti. Ja tämä liike tehdään vain kerran. Sen jälkeen
Ja aloitetaan kaulan vasemmalta puolelta. Ja tässä huolehtikaa, että kädet on kaulalla, ei leualla. Ja kun ollaan 4 kertaa tehty tämä liike, sitten kädet yhtä aikaa leuan kääriästä kohti korvanipukkaa, johon pieni paino. Ja tämä liike tehdään 3 kertaa. Tämän jälkeen lähdetään kevyesti vuorottaisilla otteilla rullaamaan kaulan ihoa alaspäin. Ja sitten aina kierretään olkapää. Ja sen puolen käsi kiertää aina, että millä puolella kaulaa ollaan. Ja huolehtikaa tässä liikkeessä, että sormet on hyvin siellä iholla. Ja 3 molemmilla puolilla. Seuraavaksi tehdään 3 ovaalia, tämmöistä laajaa ympyrää, 3 tässä kaulan etupuolella ja 2 tänne niskaan. Ja liukutaan aloituskohtaan ja aloitetaan uudestaan. Ja tämäkin liike tehdään 3 kertaa. Seuraavaksi lähdetään kitkaamaan pienillä pyörityksellä kaula, jos on tulee 2 pyöritystä paikoillaan ja paino. Rivi riviltä käydään kaula lävitse. Tämän voi tehdä joko 2 sormella tai 1 sormella, mikä teille on helpoin. Ja liike tehdään 3 alusta loppuun. Paino ei tarvitse olla kauhean voimakas, koska nyt ollaan kaulalla, niin voi olla ihan kevyt. Ja liukutaan aloituskohtaan. Tämän liikkeen jälkeen lähdetään sitten niin sanotulla perunankuorintaotteella pyörittämään niskan tai kaulan tätä sivua. Peukalot tukee leuan alta ja etusormi koukistetaan ja sillä puristetaan pikkusen tuota ihoa tuonne peukalon ja etusormen väliin. 3 pyöritystä kaulan sivulla ja 2 tänne niskaan. Ja uudestaan. Ja rytmi saa olla aika semmoinen rytmikäs, mutta ei liian nopea kuitenkaan. Sen jälkeen lähdetään menemään leukaan. Vedetään 1 kerran. Sillä lailla, että kaikki sormet on yhtä aikaa tässä leualla. Etusormi leuan päällä ja loput leuan alla. Ja viimeisellä 3. kerran jälkeen niin paino tänne korvanipukan alle. Sen jälkeen kitkataan leukaluu. Kaikki sormet on yhdessä tässä leuan päällä ja koko ajan te tunnette leukaluun täällä alla. Kitkaattaa niin kauan, että korva tulee vastaan. Jonka jälkeen liukuttaa aloituskohtaa ja liike tehdään 3 kertaa. Sen jälkeen
liuutaan tänne vasemmalle puolelle ja käsitellään leukaa. Ja tämän liikkeen voi tehdä kahdella tavalla. Ensimmäinen vaihtoehto on se, että edellä oleva käsi pyörittää ja takana oleva käsi tuopii ihoa koko ajan vasten. Eli sinne tulee semmoinen pieni vastus sinne iholle. Ja taas toisella puolella käsi vaihtuu ja pyöritys lähtee takaisinpäin. Toinen tapa on tehdä tämä liike yhtä aikaa, sisäkkäisiä ympyröitä lähtien täältä vasemmalta puolelta leukalinjaa myöten oikealle puolelle. Ja sitten kun pääsette tänne oikealle puolelle, niin hetken pyörittä paikoillaan korvan vieressä ja lähdette sitten viemään takaisin. Ja pyörityssuunta pysyy koko ajan sama. Ja tämä liike tehdään 3. Tämän jälkeen tehdään kevyt taputtelu tänne rytmillisesti tänne leuan alle ja tällä me kohotetaan sitä leukalinjaa. 3 kertaa käydään puolelta toiselle. Sitten kun me ollaan tämä tehty 3, niin käydään kerran tämmöisillä muurahaisilla toisella puolella, jonka jälkeen tehdään ensimmäinen liike kerran. Ja tämän jälkeen tehdään tämmöiset muurahaistaputtelut korvasta leukalinjaa kohti 3. Sen jälkeen mennään oikealle puolelle. Ja sen jälkeen kädet hajaantuen leuasta korvalinjaan. Sitten jäädään tänne leuan kärkeen ja peukalolla sivellään leukalinja. Ja muut sormet on tuolla alhaalla tukemassa ja sillä lailla, että peukalo aina tulee vastaan niitä muita sormia. Päästään korvan viereen, liukutaan aloituskohtaan ja uudestaan. Ja 3 tehdään tämäkin liike. Ja tässä muistakaa, että ette nouse suupieltä ylös korkeammalle, koska me nyt vaan tehdään leukaan tätä hierontaa. Tämän jälkeen lähdetään sitten otsalle. Ja tämä seuraava liike, mikä tulee, niin tehdään vaan kerran. Eli oikea käsi aloittaa liikeradan 4 vetoa, josta yhtä aikaa ohimolle, jonne pieni paino ja pysähdys. Liuutaan otsan keskikohtaan ja tehdään sisäkkäisiä ympyröitä. 3 tässä keskellä, jonka jälkeen lähdetään ensin oikealle puolelle kohti ohimoa. Ja täältä sitten lähdetään kohti vasenta ohimoa. Rytmillinen pyöritys ja muistakaa tässä liikkeessä laittaa nivelet sinne iholle, että ei tehdä sormenpäillä tätä liikettä. Ja taas tultiin tähän keskikohtaan, tehdään 3 isoa ympyrää ja sitten lähdetään viemään taas ohimolle. Väristykset otsalla ja lähdetään sillä lailla vasemmalta puolelta, vasen käsi tukee ohimolta, oikea värisyttää koko kämmenellä otsan ja vaihtuu käsi. Ja taas. Ja tämä tehdään vaan tällä lailla 3 kertaa. Sen jälkeen sivellään otsalta kohti ohimoa ja tehdään täällä tämmöiset 8-kot. Tämä 8 voi tehdä yhdellä sormella. Tähän on hyvä ottaa keskisormi ja aina
sillä semmoisen rytmillisen kahdeksikon. Aina keskellä pieni paino. Ja kun olette tehnyt 3 sen kahdeksikon täällä, niin sitten sivellettä uudestaan otsaan. Ja aloitatte uudestaan liikkua. Liike, missä lähdetään poskipäitä nostamaan. Eli keskisormella teette tänne tämän kahdeksikon ylähaarakkeen, jonka jälkeen kädet liukuu kohti leukapieltä. Kädet kääntyy itseä kohti ja pienillä pikkurilleillä nostetaan isoa poskilihasta ja kiepsautetaan ympäri kädet ja liuutaan takaisin ohi. Ja liike tehdään 3 kertaa. Liikkeen jälkeen tehdään tänne kahdeksikon ylähaarake ja sitten liuutaan keskisormilla sinne nenän päälle. Kitkataan nenä 3 aivan kunnolla nenän päähän ja liuutaan sitten tänne aina kulmakarvojen väliin uudestaan. Sen jälkeen vaihdetaan ote, eli kädet laitetaan tänne leuan alle ja peukaloilla kitkataan nenä. Tämän liikkeen jälkeen lähdetään sitten hieromaan poskia. Meillä on kädet valmiina tuolla alhaalla ja sitten nimettömällä ja keskisormella pyöritetään poskilihakset. Lähdetään leuasta kohti tänne ohimoa kulkemaan. Suupieleen, josta lähtee pyöritykset. Ja pyörityssuunta on alaspäin. Tässä saa olla aika sellainen tukeva ote, että te tunnette ne lihakset sieltä hyvin. Ja tämä liike tehdään 3 kertaa. Ja aloituskohtaan liukutaan ja jatketaan uudestaan. Tässä nämä pyöritykset, niin tehkää selvää ympyrää, että ette vaan tehdä sitten puolikasta ympyrää, vaan ihan kunnolla, miten näette, tehdään aivan selvää ympyräliikettä. Sen jälkeen laitetaan kädet kevyesti nyrkkiin ja tehdään näillä nyrkeillä 3 pyöritystä kohottaen tänne kohti ohimoa ja 3 kertaa. Tehdään uudestaan poskien kohotusliike, laitetaan peukalot nenänpieliin kevyesti ja sieltä sitten pikkurillellä taas pyöräytetään poskilihasta. Ja liike tehdään 3 kertaa. Sitten jätetään sormet peukalot tuonne nenänpieliin ja tehdään perunankuorintaliike poskille. Eli niin kauas kun yllätte, niin 3 ympyrää. Sen jälkeen siirrytään silmän ympärysiholle ja lähdetään kitkaamaan nimettömillä sormilla silmän kehälihasta. Päästään tänne nenän tyveen, pysähdytään tänne kulmakarvojen alle, jossa pieni paino ja kaikki sormet liukuu kulmakarvojen yli. Ja uudestaan. Liike tehdään 3 kertaa. Kehälihaksen kohdalla, että se ei lähde karkaa liike tuonne poskille. Sen jälkeen tehdään tämmöinen kahdeksikko, jossa aina sen puolen kulmakarvan kohta nypitään, minkä puolen
kädellä liikettä tehdään. Ja tehdään eka 3 tämä liike toiselle puolelle, jonka jälkeen vaihdetaan kättä ja tehdään toiselle puolelle. Sen jälkeen tehdään vielä lailla, kun siellä leukalinjassa tehtiin tämmöisiä muurahaisliikkeitä, niin taputellaan tämä silmän ympärys. Tämän jälkeen sitten liutaan tänne suupieliin ja lähdetään sitten taputtelemaan rytmillisesti ylähuulesta kohti suupieltä ja suupielestä taas kohti nenäpieltä. 3 käydään ja sen jälkeen mennään alahuuli. Samalla lailla kädet liikkuu. Ja tämän jälkeen värisytään tämä ylähuuli. Tämä voi tehdä joko tällä, että samalla sormella tai sitten, että vaihtaa aina välillä sormia. Ihan kuinka haluatte. Sen jälkeen tehdään tämmöiset niin sanotut munuaiset tänne suupieliin. Eli lähdetään täältä suupielestä, tehdään ympyrä, joka sulkeutuu ja liuutaan takaisin suupieleen. Ja 3. Sitten meillä on vielä kitkataan ylähuuli. Tässä voi olla keskisormi tai mikä sormi on parhain teille. Ja pyöritetään ylähuuli kohti tänne suupieliä. Liutaan takaisin ja uudestaan. Tämän jälkeen mennään alahuuleen. Samalla lailla suupielistä kohti huulen keskustaa. Ja tämä olikin viimeinen liike. Ja sitten vielä tehdään tämmöiset loppusivelyt peukaloilla leuan yli. 2, 3, 4 ja kaikki sormet kerää poskilta otteen kohti ohimoa. Liuutaan tänne otsalle ja tehdään tämmöiset otsan sivelyt vielä lopuksi. Sitten pysähdytään tänne ohimoille ja peukalot voi laittaa keskelle otsaa ja paino. Ja näin kasvohieronta olisi sitten valmis.